onks aika paljonkin järkeä. Varjelkaa tuota, tuo murderi tuolta. Ei ollu! Tappakaa kiloa, tappakaa kiloa. Minä tapaan tuon sinisen. Eikö? No niin. Mä oon taas se siviili. Juu se tuo... Tiana siviili. Se on sitten Joeli tai Riku. Tappakaa Intia. Fuck! Ei se ole minä. Miks te kuvailitte sen aseen kanssa? Ei hitto. Riku se oli. Minkä Oulu, sinä olit murhaaja. Ei, vaan siis Riku ampui sillä asella. Ne ammun, holti huti ammun. Joo. Oli siis asunut. Mulla on ase, älkää tappaa minua. Minä olen teidän ainoa mahdollisuus. No niin kukaan. Minusta tuntuu, että tämä ihminen tää. Ajaan. Sinä olet ihan selkeesti viski. Sinä olet ihan selkeesti se. Ei! Se on tuo... En ole. Eiku siis... Se on toi! Mä oon viaton! Niin on! Mä oon yritetään täällä tappaa. Ei! Jätä mut rauhaan pyssymies. Joo, mä tiiän. Au! Eiku se onkin jo! Eiku! Oo, se oli! Se oli sinä punnis. Luulitko, että mä voin tottaa mun rauhaa? Joo, minä olen ihan tavallinen ihminen, jolla ei ole mitään pyssyä. Minä menen tänne roskapöntön päälle makoilemaan. Oh fuck! Älä murhaa minua! Voi! Yes. Hei, kuka ampui sen? Minä! Yes. Paras. Sinä olet oppinut tämän. Oli Peku, kato säikähti, kun mä tulin vielä. Joo, mä oon luulettu sen murderi. Ei mikä paras näppi kyllä. Tää mies, tää on rauhaan. Siirron tänne. Uuu! Ei! Se on toi violetti kaveri! Ei oo enää. Oli se. Joo, se oli Riku. Me voitimme. Me voitimme. Oli, mulla tuli pyssy. Vaikka mulla piti saada puukko, niin sit pukat pyssyks. Okay. Sillä ei voi puukottaa. Pyssyllä ei voi puukottaa, kun totesin mitään. No taas tämä siviili, minä vihaan okay. Siviilinä olevista. Kaikki ottaa ihan rauhallisesti. Okei. Mä menen tänne roskapöytön päälle taas makoilemaan. Ei, älkää viikö sisälle. Et, mä menen roskapöytön päälle. Mä menen sinne mun siviilien oma piilopat. Mikä tämän autoja, mikä roskapöytön kaikki. Ei, minä oon jumissa tässä roskapöytön vuonna. Ei, tänne. Vai? Mä oon jumissa, se on toi vihreä, se on toi vihreä. Se on jumissa. Se on toi vihreä. Se on toi vihreä. En minä täällä ole. Eikö siis minä joka täällä on tuon pyssytyypin vieressä, niin sen olen minä, se on toi vihreä. Näin. Ei kun se onkin toi. Fuck. Et sä tosissas. Joo mä erään. Joo varo. Ei. Mitä? Pyssy miettä huijattu, niin se lähti väärään tarjaan. Taas minä on tämä tyyppi. Mä oon ollut kolme kertaa peräkkäin tämä ihme tavis. Mä menen tänne roskapöntön taakse. Me pari asiaa. Ei! No niin, menee nyt sinne sitten. No meni. Mä oon tässä makoilemassa. Kukahan tässä voisi olla se? On tuo! Ei! Kuka? Miksi? Joku ampu! Vähän väärä. Kato, kun sä rupesit syyttelemään, niin se hämääs mua. Ei mä kuoli. Oho. Oho. Nonni, siellä se puukkomies vaan. Kuka se on puukko? Kuka on Bravo? Joel. No. Antaa tuu Olli. Joo, Joel. Ai minä vai? Niin. Joni ampui mut jo. Vaikka mä olin syytön. Riku! Ei, tuolla se on! Auton päällä! En oo, mä olen tuolton päällä! Ai. Eiku jo siellä. Heittä. Puukko! Miks sen nimi on November?
Mitä sä teet? Mistä nappulat se heittää sen? No sitten tota niin sitä hyvältä kolmea. Ai sitä hiiren oikeesta vai? Niin. Mitä mä heittäminen on reilua? Vaan niinku... Mitä mä oon selvyyttä, niin se pitää heittää puukkoja mua päin. Hei varoikaa, tuo jos X-ray on häkkeri. No se tavalla. Apua! Mulla X-ray. Help me! Ai! Kuolet tänä, ne jäis. Top. Mä olin lähtenyt, mut mä... Kuvat. No niin, nyt. Joku ovella piilo. Oli kuvat. Kyllä. Ai. Mä en taaskaan asu kehenkään. Let's act funny. Niin, nyt on kyllä niin huonoa piiloa, että löydätte varmaan ihan heti. Let's the room. Oh! Riku, oot sä Hunter? Totta kai sä oot. Tossa on yksi pullo liikaa. Kala pullo! Kala, kala pullo! Tänne tuli joku venäläinen. Se on tuolla huoneessa, on. Ampu se Olli! Tuolla se on. Joku räjähti. Ahte vitsi. Täällä se on! Goddammit! En oo minä, en kerro teille kuka minä on. Se on täällä. Fuck! Ei! Tänne tulee on... paljon venäläisiä. Venäläiset valtaa maa! Kuka se on? Olliko? Kuka mun... Ai Riku. Why didn't you help me, Riku? Miksi sä mua auttanut? Mun tuli se ollut paikalla, niin ei ollut ketään siellä silloin. Musta tuntuu, että se on täällä. Ei tunnu silti. Se oli pullo niinku, se oli siellä vessassa. Oh shit! Vessassa kusella. Hyvä rukkaamassa. Pullo, niin se... Kuka oikeesti kusee vessassa? Ei kukaan varmaan. Tää oli parasta. Mä trolololololasin jotakin tyyppi, joka meni sinne nukkehuoneensa. Niin varmaan. Menit sä sinne joon? Niin surkee piilo. Te ootte tallustunut kolmesti mun ohi, ettekä te oo huomannu mua. Ainakin mä oon huomannu, että te oot tehnyt vaan kolme. Mä oon rimpullu noita ympärillä varmaan 2 sekuntia. Etkä sä vieläkään kuonu. En, mä oon rimpullu niitä. Mä oon ollut pullo. Niin, mutta kun mä näin sen siellä, mutta se Riku tuli tielle. Sitten mä... Ihan jees. Kuka on venäläinen? Kikatkaa venäläiset. Ei mulla ole kansali auki, mä en voi kikka. Kikka? Miten edes voi kikka? Kirjoittaa vaan. Wikia-peli. Ei pahalla venäläis, mutta... Ai miten siis? Kirjoittaa kik tai guit, mikä oli kans siinä kansalaisten pelinimi. Vitu, nää joku ajaa, tölkillä ajaa. Se mikä sä, niin oli vielä tollasen minuutti 20. No joo, mä olin äsken tuolla, missä se nyt olikaan siellä tynnyrihuoneessa, niin sitten sinne tuli joku tyyppi ja sitten mä lähdin sieltä pois. No joo, jos mun ohjaa 4. No mulla on varmaan... No mä oon juoksenannu niitten ohi aika monta kertaa. Nyt mennään siitä! Mä oon epäilty. Jos ne käytäis vaan haulikkoon, niin sä olis jo kuollu. Ja jos ne klikkais oikealla klikillä, niin sä olis jo kuollu. Koska oikeassa klikistä ampuu tuplashoti. Niin, mutta mulla on muutenkin vaan yksi hela. Ah, näköjään. Tuplashotista kumminkin lentää enempi hauleja, niin silloin se tota osuu paremmin. Niin. No, sun pitää selvitä 30 sekuntia. Joo, ei pahaa, kyllä mä selviän. Niin, ei. Oikeesti, miks pulla ajoin? Let's go on, Rampage! Minä täällä ulkona selviän vielä vähän aikaa täällä. Kumminkin sä ammut niinku Ollin, sitten sä ammut seinän. Oho, mä kuolin. Mitä kertoo? Ammu seinän. Miten sä tapoit mut?
En muista. Noniin, 10 sekuntia vielä pitää selvitä. 5, 4, 3, 2, 1. Ei. Tänne. Jee, täällä. Moi. Mä oon ollut tällä pitkään.